Tämänkertaisessa jaksossa tutustutaan generikseihin. Katsotaan, mitä generiksit on, miten niitä itse voi tehdä ja miten ne toimii C-Sharpissa. Mä oon nyt tehnyt tähän tyhjän konsolisovelluksen, johon tarkoitus olisi nyt sitten lähteä näitä generiksejä testailemaan. Tämä on .NET 8-projekti, eli kuten näkyy, niin täällä ei ole enää sitä main-metodin määrittelyä eikä mitään using statementteja ylhäällä, vaan se kaikki on nyt piilotettu tässä uudessa konsolisovellusmallissa. Mutta jotta me voitaisiin ymmärtää, että mihin generiksejä tarvitaan ja mitä ne on, niin meidän pitää mennä pikkusen ajassa taaksepäin ja katsoa, että minkälaista elämä oli ennen generiksejä. .NET 2.0 aikoihin, eli todella kauan aikaa sitten, ei ollut käytettävissä tämmöisiä kuin generics collectioneita tai generics kokoelmia. Silloin yleensä käytettiin tosi paljon tämmöistä kuin array list. Nimistä kokoelmaa. Ja se löytyy tuommoisesta using system.collections nimiavaruudesta. Ja array-listeja voi käyttää tänäkin päivänä. Siihen ei ole mitään estettä, mutta sanotaan, että nämä collection-versiot on kyllä täysin korvannut tuon array-listin käytön. Ennen generiksejä, niin nämä kokoelmathan toimi niin, että me pystyttiin laittaa tänne array-listiin add-komennolla vaikkapa nyt 1. Ja sitten me voitiin laittaa sinne vaikkapa merkkijono. Ja nyt mulla on tuolla kokoelmassa, array-list-nimissä kokoelmassa numero 1 ja merkkijono, jonka arvo on true. Ja sitten me voidaan vielä laittaa tänne vaikka add new null reference exception. Eli tehdään tommonen virhetyyppinen olio, joka voidaan laittaa sinne listaan. Käytännössä siis tämä lista ei ole tyypitetty, ja me voidaan laittaa sinne minkälaisia olioita tai arvoja halutaan. Ja nyt me voidaan sitten käydä tätä kokoelmaa läpi, for eachillä vaikka, ja me voitaisiin täällä sitten katsoa, että if item is null reference exception, niin laitetaan sinne konsolin null reference exception, muussa tapauksessa laitetaan sinne, otetaan tonne nyt vaikka, että null reference exception havaittu ja muussa tapauksessa tulostetaan se arvo. Jos me suoritetaan tämä sovellus F5, niin nähdään, että se tulostaa tuonne konsoli 1, true ja null reference exception havaittu. Voidaan siis käydä ihan normaalisti näitä läpi. Tässä kuitenkin tulee se ongelma, että jos meillä on joku metodi, joka ottaa tämmöisen array-listin vastaan, niin meidän on hyvin vaikea ilmaista siinä metodin kuvauksessa, eli siinä missä määritellään parametreja, että mitä siellä array-listissä pitäisi oikeasti olla ja mitä me odotetaan, että sieltä tulee. Ja se johtaa monesti siihen, että me joudutaan tyypittämään ja kastaamaan niitä asioita sieltä. Eli me voitaisiin ottaa sieltä sitten niin kuin ensimmäinen, tai otetaan nyt vaikka toi null reference exception tuolta, mikä on siis indeksissä 2. Ja jos me tarvittaisiin siitä nyt toi exception, var exception on null reference exception array list 2. Meidän pitää tehdä tätä tyypitystä, koska se array-listiin ei ole sanottu, että se voi sisältää tuommoisen null reference exception. Ja jotta me päästäisiin tästä tyypityksestä eroon, me voitaisiin kertoa sille kokoelmalle, että hei, että se kokoelma sisältää vaikka pelkästään numeroita tai pelkästään merkkijonoja. Me ei haluta sinne mitään muuta kuin merkkijonoja, jolloin me voidaan sitä käyttää ilman tämmöistä kastaamista, eli konvertoida sitä johonkin tietotyyppiin sitä sisältöä. Niin sitä varten me tarvitaan nyt generics-kokoelmat. Ja nehän löytyy sitten System Collections Generic-nimisestä namespaceista. Ja tehdään tuohon nyt tuommoinen lista, joka sisältää numeroita. Ja nyt me nähdään, että mä teen uuden lista-nimisen muuttujan, joka on list int-tyyppinen. Ja täällä on nyt tämmöiset
no sanotaanko nyt uudenlaiset sulut, mutta ton tyyppisillä suluilla nyt voidaan sanoa se tyyppi, mitä tämä lista tulee sisältämään. Ja sitten sinne voidaan laittaa noita numeroita. Ja nyt jos mä koitan tänne laittaa sitä merkkijonoa true, niin mä saan tästä käännösvirheen, että sitä stringiä, eli truetä, ei voida konvertoida intiksi, koska ei se lista saa sisältää nyt muuta kuin inttejä. Ja näiden avulla me voidaan nyt tehdä, tai me voidaan olettaa suoraan, että tämä listin kakkosolio on integer-tyyppinen. Eli jos katsotaan vaikka compare to, niin täällä heti tunnistaa, että hei, tämä on int-tyyppinen, ja sulla on niin ne intin metodit täällä käytettävissä. Jos meillä olisi nyt täällä niitä tyypiltään niitä null reference exceptioneita tai exceptioneita, niin meillä on sitten tässä suoraan käytettävissä kaikki ne exceptionin ominaisuudet. Me ei tarvitse enää sitä kastata sillä suluilla tai sanoa, että minkä tyyppinen se on, kun me otetaan se arvo sieltä ulos. Ja katsotaan tuosta vielä list add. Ja tuohon niin me nähdään tuosta toi Visual Studion ehdotus, että miltä tämä niin kuin näyttää. Ja tuossa, jos nyt kansi kiinnittää huomioon tuohon adds an object to end of the list t. Ja toi on nyt semmoinen yleinen nimeämiskäytäntö, mitä käytetään C-sharpissa, että näitä generiksejä, eli niitä tyyppejä, kutsutaan t-nimellä. Se voisi olla mikä tahansa muukin, mutta siihen nyt on valittu tuommoinen t-käytänteeksi. Eli list t, ja nyt se koittaa tuossa sanoa sitä, että se list sisältää, tämä on niin kuin lista, joka on jonkun tyyppinen, t-tyyppinen. Ja nyt kun mä oon tehnyt tämän mun listan tässä, niin tämä nyt on niin kuin int-tyyppinen, eli siinä t paikalla on toi int. Ja toi nyt vaan huomioksi siinä, että joissain metodeissa tai joissain C-sharpin ominaisuuksissa näitä tyyppejä voi antaa monta. Ja siellä on T1, T2, T3 tyyppisesti niitä nimetty. Niin siitä ei kannata hätääntyä, vaan se vaan tarkoittaa, että sun pitää määritellä sinne nyt sitten vaikkapa se sisään menevän arvon tyyppi, eli T1, ja sitten vaikkapa se ulos menevän arvon tyyppi, tai se mitä se palauttaa se metodi T2. Mutta siihen, katsotaan jos vähän myöhemmin vielä törmätään semmoiseen esimerkkiin, missä on enemmän, niin voidaan sitä opetella lukemaan. No näistä generikseissä tuli yksi uusikin ominaisuus, tai muitakin ominaisuuksia kuin pelkästään se, että me voidaan tehdä tyypitettyjä listoja. Generiksien avulla me voidaan tehdä omia tyypitettyjä olioita tai luokkia. Kuulostaa hieman oudolta, mutta lähdetään katsoa tekemään tämmöinen uusi klassi. Ja mä annan tämän nimeksi box. Tehdään siis uusi laatikkoniminen luokka. Ja tämä on nyt siis laatikko, joka tulee sisältää minkä tahansa arvon tai minkä tahansa olion. Mutta haluan tehdä tähän nyt sen tyypitystuen. Eli me ei tehdä semmoista niin arraylistyyppistä laatikkoa, johon voi tunkea vähän mitä vaan me tehdään semmoinen, että sä teet tämmöisen laatikon ja sä sanot sille, että mikä se laatikon tyyppi tulee olemaan. Ja omia generiksejä voi tehdä niin, että me määritellään tänne luokan nimen perään vaan, että tämä on nyt niin kuin generiksi, eli tämä tulee sisältää jonkun tyypin. Tähän boksiin kuuluu, että siinä on joku tyyppi mukana. Ja tehdään nyt sitten tänne vaikka tuommoinen add-metodi, public void add ja t-element ja jätetään se nyt tässä vaiheessa vielä tyhjäksi. Nyt mä lähdin siis tekemään tähän mun box-luokkaan uutta metodia nimeltä add, joka ei palauta mitään, eli se on void-tyyppinen ja se on public, eli sitä voi kutsua mistä tahansa käytännössä. Se ottaa sisäänsä t-elementin. Ja nyt tämä t viittaa siihen tyyppiin, mikä pitää määritellä, kun tämä box luodaan. Jos mä nyt saventan, niin me voitaisiin nyt täällä programmissa tehdä tämmöinen boxi. Var box on new box. Ja
nyt meidän pitää määritellä tuonne boksiin, että se on nyt integer-tyyppinen tai että se on string-tyyppinen tämä meidän laatikko. Ja nyt jos me kutsutaan sitä add-metodia, niin tämä Visual Studio automaattisesti tietää, että hei, että se on oltava string-tyyppinen se parametri, mikä sinne menee, koska sinne boksin t-arvoon on tuolla sijoitettu jo string. Ja täällä me käytetään siitä vaan tuota nimeä t, joka on tuolla generiksin määrittelyssäkin sitten määritelty. Tehdään tänne nyt sitten joku kokoelma, mikä noit sisältää, eli meillä olisi private list t, ja sanotaan nyt vaikka toi data, mitä toi Copilot tuohon ehdottaa. Nyt mä oon tehnyt täällä siis listan, ja listallehan piti sanoa, että kun se on tämmöinen generics-kokoelma, niin se pitää sanoa, että mitä tyyppiä se sisältää. Nyt mä voin sanoa sille, että sä sisällät sit tyyppiä t, eli se on käytännössä se sama, mitä tämä meidän boksi tulee sisältää. Ja nyt jos tehdään string-tyyppinen boksi, niin sitten tämä listakin sisältää sitten string-tyyppisiä muuttujia. Ja nyt me voidaan täällä sitten ärätä toi elementti tonne meidän listaan, koska meillä on se kokoelma ja se parametri, mitä tulee, niin vastaa sitä kokoelmaa, eli tuota teetä. Tehdään tuohon nyt vielä konstruktori, jossa alustetaan toi data nyyllä, että se ei jää sitten tyhjäksi. Uudessa C-sharpissa on tullut tämmöinen syntaksi, tämmöinen niin taulukkosyntaksin näköinen, jolla pystyy alustamaan tuon kokoelmamuuttujan, mutta mennään nyt tuolla vanhalla nyylistillä. Jos me haluttaisiin käydä näitä läpi, eli tehdään tänne tämmöinen kuin public string get items. Ja luupataan täällä kaikki noi meidän datassa olevat arvot, kutsutaan niille toStringia ja palautetaan se. Eli var sp tehdään tommonen string builderi, sitten tehdään tommonen for each loopi, var item in data. Luupataan siis jokainen läpi ja sitten laittaa tonne meidän string builderiin toString arvo, eli muutetaan jokainen tuolla meidän datakokoelmassa oleva muuttuja. Kutsutaan sille tuota toStringia ja sijoitetaan se tuonne meidän string builderiin. Ja palautetaan toi string builderi sisältöstringinä. Käytännössä tätä string builderia voi ajatella niin, että se on niin kuin merkkijono, johon me vaan sit lisätään perään sitä dataa. Ja sitten me palautetaan se koko merkkijono lopuksi. Se on vähän niin kuin kätevämpi tapa käsitellä tai niin kuin lisäillä merkkijonoa ja pyöritellä, niin poistaa ja lisätä se merkkijono-asioita. Sitä varten toi string builder siis. Ja nyt me voitaisiin katsoa, että meillä on tuonne boxiin nyt ädättynä vaikka sitten hello. Ja sitten me voitaisiin sinne ädätä toi perinteinen world. Ja sitten kutsutaan sieltä tuota meidän tekemää getItems-metodia ja tulostetaan se arvo konsoliin. No se tietysti vaan luuppaa sen kokoelman läpi, kutsuu jokaiselle sitä toStringia ja tulostaa ne arvot. Nyt merkkijonoillahan tämä toimii hienosti, mutta jos me laitettaisiin tänne nyt sitten, että tämä olisi tyypiltään exception ja meillä olisi täällä new null reference exception ja sitten meillä voisi olla täällä vaikkapa new out of range exception ja tosta ajetaan F5, niin nyt se tulostaa niiden, mitä ne null reference exception ja argument out of range exception, minkä arvon ne palauttaa, kun niiltä kutsutaan tuota toStringia. Ne palauttaa tuommoiset merkkijonot. Nyt me voidaan siis täällä tehdä tämmöisiä, esimerkiksi tämä box-luokka, joka ottaa jonkun tyypityksen ja sitten se pystyy käsittelemään sitä, niin kuin, sitä
tyypitystä, mikä tulee ulkopuolelta, niin sitä dataa täällä sisäisesti. No, mihin tämmöisiä oikeasti tarvii, niin aika usein ne on tämmöisiä jotain niin kuin omia kokoelmia, johon sitten, joka tulee sisältää jollain asteella sitä dataa. Eli se on vähän niin kuin tommoinen joku list-tyyppinen tai joku, mutta sillä on vaan joku oma erikoistarve. Näitä kohtuullisen harvoin tarvii tehdä itse, kun tänä päivänä koodia tehdään, vaan kyllä se aika paljon perustuu noihin valmiiden kokoelmien pyörittämiseen. Mutta on tilanteita, joissa näitä voi joutua tekemään, joten sinänsä on hyvä, että osaa näitä tehdä, tai että jos törmää koodiin, missä on tehty omia generics-luokkia, niin osaa sitten tätä lukea. No, jos katsotaan vielä vähän edistyneempiä ominaisuuksia tästä omista generiksestä, niin tästähän nyt ei vielä hirveästi ollut hyötyä näin, että me vaan otetaan jotain T-tyyppiä, jota voi olla mitä vaan, ja sitten pyöritellään sitä tuolla kokoelmassa. Mutta generiksissä on myös tämmöinen ominaisuus, että me voidaan sanoa, että tuo T on oltava tietynlainen. Me voidaan sanoa sille, että sun pitää olla vaikkapa class. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tonne ei nyt voisi niin kuin esimerkiksi strukteja tunkea tänne meidän boksiin. Me voidaan lähteä rajaamaan sitä. Ja nyt kun me rajataan sitä, niin se tarkoittaa, että me voidaan täällä tehdä erilaisia toimintoja täällä meidän boksissa, jotka on niin kuin tarkemmin kohdistuu siihen T-tyyppiin. No tuosta klassista nyt on jotain hyötyä. Se rajaa sitä vähän, että vaikka niitä strukteja ei voi sinne tulla. Mutta enemmän ehkä on hyötyä, jos me sanotaan, että sen pitää vaikka toteuttaa tietty rajapinta. Teen uuden rajapinnan nimeltä eMyInterface, ja tänne me voidaan laittaa nyt sitten joku metodi void do something. Meillä on se rajapinta, jossa on jotain metodeita. Ja nyt meillä ohjelmassa tulee olemaan sitten luokkia, jotka toteuttaa tämän meidän eMyInterface. Tulee olemaan sitten useita erilaisia luokkia. Otetaan nyt esimerkkinä, että meillä voisi olla joku e-customer, jolla olisi sitten jotain tiettyjä metodeita. Ja sitten meillä voisi olla person customer ja company customer, jotka molemmat toteuttaa sen e-customerin. Ja sen jälkeen meillä olisi joku service-luokka, joka ottaa niitä e-customereita. Ja se voisi olla nyt tämmöinen generics-tyyppinen. Tai meillä voisi olla joku kokoelma, joka olisi niin kuin meidän oma tämmöinen erikoisasiakaskokoelma, missä sisältäisi e-customereita. No, mutta katsotaan, että meillä on nyt tuo eMyInterface täällä. Niin me voidaan nyt täällä sanoa, että sen teen täytyy toteuttaa eMyInterface. Ja nyt jos mä lisään tämmöisen määrityksen ja tallennan, niin mehän tietystikään tämä meidän program-luokassa oleva exception esimerkiksi ei toteuta tuota. Jos mä teen tämmöisen boxin ja mä sanon, että hei, se sisältää exceptioneita, niin ei tule onnistumaan. Ja sitten tulee virhe, että system exception cannot be used as type parameter t in the generic. There is no implicit reference conversion exceptionista my interface. Eli se ei tule nyt sitten onnistuu. Mennään tuonne boxin puolelle ja katsotaan, miten me voidaan nyt sitten hyödyntää tuota juttua. Eli nyt me voitaisiin esimerkiksi tässä add-metodissa, aina kun se lisätään, niin me voitaisiin kutsua sen elementin do something-metodia. No, se ei ole itse t, vaan se on elementti. No, eli nyt jos addiin, kutsutaan sitä add-metodia, sinne annetaan element-niminen siis se parametri, niin me voidaan kutsua siltä do something ennen kuin me laitetaan se tuonne meidän kokoelmaan. Ja vastaavasti sitten tuolla kutsupäässä meidän pitäisi nyt sitten toteuttaa joku luokka, lisätään tuohon boxin alapuolelle nyt vaikka joku public class test, joka toteuttaa tuon eMyInterfacein, ja siellä on tuommoinen yksinkertainen doing something,
Ja program puolella laitetaan, että tämä on nyt sitten noita test-luokkia. Sitten lisätään tonne boxiin box add new test. Ja sitten voidaan kutsua vaikka get itemsia ja katsotaan mitä tässä tapahtuu. Eli sinne tulee doing something ja sample.test, joka nyt on siis sen test-luokan nimi. Namespace.luokan nimi. Ja käytännössä siis täällä addissa kutsuu tuota do somethingia, joka tulostaa ton doing something. Ja programmissa, kun me kutsutaan nyt tuota addia tuolle boxin uudelle testille, niin se sitten sitä kautta tapahtuu se toimi. No, kokoelmissa tai näissä generikseissä on vielä sellainen ominaisuus, että me voidaan tehdä pelkästään geneerisiä metodeita. Me ei tarvitse geneerisiä luokkia. Ja tehdään sitä varten tämmöinen uusi luokka nimeltään static box. Ja tänne static boxiin me tullaan tekemään nyt public. Laitetaan tuosta nyt ensimmäinen internal static class, eli tämä on staattinen luokka, tätä ei voi instantoida nyyllä. Tämä tulee sisältää vain staattisia metodeita. Ja sitten me lisätään tänne public static string convert to string. Ja tämä ottaa nyt teen ja sitten laitetaan tonne vaikka, että list t data, niin kuin toi Copilot on tuohon ehdottaa. Meillä on siis static box-niminen staattinen luokka, jolta löytyy staattinen metodi convert to string. Ja sinne pitää nyt määritellä kanssa t-llä tyyppi, kun sitä kutsuu. Ja sitten sinne voidaan antaa sitä t-tyyppiä vastaava kokoelma. Ja täällä me tehdään nyt sitten uusi string builder, vaikka kutsutaan sitä toStringia ja palautetaan se arvo. Eli vähän niin kuin vastaava kuin tuolla meidän boxissa oli. Jokaiselle arvolle siellä kokoelmassa kutsutaan toStringia ja palautetaan se sitten yhtenä merkkionona, mitä sieltä niistä tulee yhteensä. Katsotaan tuolta käyttöpäästä, miltä tämä sitten oikeasti näyttää. Poistetaan nämä meidän aikaisemmat köpöstykset täältä ja tehdään uusi lista. Laitetaan sinne vaikka noita merkkijonoja nyt sitten. Ja sinne pari arvoa, hello ja world. Ja sitten me haluttaisiin nyt tulostaa tuo hello world yhtenä stringinä, yhdistää ne. Me on tehty nyt tommonen kätevä static box, eli me voidaan nyt laittaa, että combined string on static box convert to string, ja sitten annetaan sinne toi lista. Ja nyt huomataan, että me ei ole annettu tässä sitä tyyppiä, eli meillähän on tämä convert to string niin, että se ottaa tyypin vastaan. Eli se on tommonen t, ja sitten se ottaa listan sitä samaa tyyppiä. Niin me voitaisiin tehdä tämä niin, että me määritellään tuossa, että toi on nyt sitten muuten string-tyyppinen, mikä sinne parametrina tulee menee, ja sitten se on toi list string. Mutta tämä Visual Studio C# on niin viisas, että se tajuaa, että jos me annetaan sinne list-niminen lista, joka on tyypiltään stringi, niin pakkohan se on silloin olla myös tyypiltään stringi tuolla convert to stringissä. Eli se tavallaan niin kuin uittaa sen tyypin tuolta meidän kokoelmasta tuonne convert to stringin tyypiksi. Eli tämä on niin kuin turha. Ja se voidaan tuosta, Visual Studio näyttää tämmöisen lampun, missä on aina tämmöisiä parannuksia tähän koodiin, mitä voi tehdä, mitkä on täysin turvallisesti tehtävissä. Me voidaan tuosta ottaa toi simplify name, jolloin se poistaa sen tyyppimäärityksen. Se on niin kuin tässä tapauksessa turha. Mutta oikeasti tänne static boxiin tulee tässä tapauksessa tänne convert to stringiin, niin tohon tulee niin kuin stringi-arvoksi. Ja tietenkin jos meillä olisi toisen tyyppinen kokoelma, vaikkapa intti, niin me kutsutaan sitä static box convert to stringia ja annetaan vaan sinne se meidän kokoelma,
niin silloin se uittaa sinne sen intin tietotyypiksi valmiiksi. Eli toi säästää meiltä sen, että meidän tarvitsisi koko ajan kirjoittaa joka paikkaan, että se on muuten sitten stringiä, tai se on nyt koko ajan sitä inttiä. Se riittää, että se on tuossa alustuksessa sanottu, että sen tyyppi on stringi, ja sen jälkeen se C# ja Visual Studio huolehtii siitä, että ne tyypit ui siellä niin oikein loppuun asti. No, tässä oli tämmöinen pikakelaus generikseihin. Niitä voi tehdä siis itse käyttämällä tuota T-määritettä, tai tämähän on nimi. Tähän T:n tilalle voi laittaa mitä vaan, mutta T on se, mitä yleisesti on käytetty C-sharpissa. Ja aika harvoin näitä tarvii itse tehdä, mutta enemmänkin tuolla käyttöpuolella sitten siihen tulee törmäämään, että kun tehdään niitä listoja ja tehdään niitä dictionaryita, niin siellä voidaan sitten määritellä esimerkiksi dictionaryssa se avaimen tyyppi ja sitten sen arvon tyyppi, mitä se tulee sisältä. Eli sinne annetaan jo sitten 2 tyyppiä. Hyvä. Kiitoksia katsomisesta ja muista laittaa peukkua, jos tykkäsit videosta. Moikka!